Tervetuloa Tarttoon, kaupunkiin, jossa historia, tiede, luonto ja luovuus kohtaavat. Tarton keskustan symboli on kaunis raatihuoneen tori, jonka keskellä sijaitsee historiallinen raatihuone. Se on paikka, jossa järjestetään festivaaleja, markkinoita ja kaupungille ominaisia tapahtumia. Aukiolla sijaitsee kuuluisa suuttelevat opiskelijat, veistos, joka symboloi nuoruutta ja rakkautta. Lähistöllä on kaarsilta, valaistu jalankulkusilta, jolta avattuvat upeat näkymät Emajõella. Samalla alueella sijaitsee Kalteva talo, Tarton taidemuseon koti, joka on tunnettu vinotestaan. Tarton yliopiston päärakennus on kaupungin akateeminen sydän. Sen uusklassinen julkisivu heijastaa arvokkuutta ja tiedon voimaa. Yliopiston henki ulottuu ylös Tuomemäelle, jossa sijaitsevat historialliset tuomiokirkon rauniot, jotka ovat nyt osa Tarton yliopiston museota. Kävellessäsi Tuomemäellä voit ylittää Inkelin sillan ja Pirun sillan, kaksi ainutlaatuista ja legendojen ympäröimää siltaa. Keskellä kaupunkia sijaitsee vihreä keitas, Tarton yliopiston kasvitieteellinen puutarha. Siellä voi kulkea eri kasvilajien luomassa, nauttia hiljaisuudesta ja luonnon kauneudesta. Kasvitieteellinen puutarha on suosittu paikka niin paikallisten kuin vierailijoidenkin keskuudessa ja tarjoaa silmäniloa kaikkina vuoden aikoina. Tartu ei ole pelkkä historia, se on myös nykyaikaa. Kaupungin sydämessä sijaitsevat modernit ostoskeskukset, kvartal, tasku ja kaupamaja, joista löytää muotia makuelämyksiä ja viihteitä. Miellyttävä tunnelma ja monipuoliset mahdollisuudet tekevät niistä tärkeän osan nykypäivän Tarttua. Tiedeintressiin omaaville on pakollinen pysähdys tiedekeskuksessa. Se on Baltian suurin omalaatuinen keskus, jossa tiedettä voi kokea leikin, kokeiden ja löytämisen kautta. Ahassa tieto herää eloon sekä lapsille että aikuisille. Tartossa asiat menevät joskus kirjaimellisesti päälaelleen, esimerkiksi ylösalaisessa talossa. Se on hauska ja visuaalisesti mielenpainuva elämys, jossa koko rakennus on rakennettu ylösalaisin. Se tarjoaa kävijöille mukavia hetkiä ja mahtavia valokuvausmahdollisuuksia. Tartossa suurin ja modernein kulttuurikeskus on Eesti Rahvamuuseum. Se on paikka, jossa Viron kansan tarina herää eloon, monipuolisten näyteyleiden, teknologian ja arkkitehtuurin kautta. ERM on paikka, jossa voi tuntea yhteyteen menneisyyteen ja miettiä tulevaisuutta. Tartu on paikka, jossa jokaisella katunkulmalla on tarina. Se inspiroi, yllättää ja jättää jäljen.